We will rock you. Mä voisin availla näitä räppänöitä, niin kaikki rupee vituttaa. Räppänöitä, me saadaan vittu kuulosta kalloa, saatana. Vittu. Ei oo ensimmäinen kerta, kun kaveri, että oota, mä avaan tää ikkuna ja tulee vittu lynksin panos lentää lärviin. Joo. 12,7 tulee jostain kilometrin päästä. Joo, pitää kohta mennä hakea puita ja mennä lumitöitä tekee. Niin siellä on oikeesti lunta. Täällä on, on täällä jo jonkun verran. Ei naveta ovi saa satana aukea, on se sen verta. Joo. Nyt tulee jonkun sortin rekka tohon viereen. Kohta on varmaan porukkaa portaikossa. Se voi olla. Pitäisikö munkin tulla siihen? Voidaan sortaa itse. Nyt juoksee porukkaa ylös. Siinä on toinen! Multa loppu lipas. No aivan pudotin. Kaksi kolmas tuli sisään. No joo. No nyt sekin on hengiltä. No niin. Kato, näin nämä hommat hoidetaan. Ei! Joo, mua ei tarvitse revata. Mä menen tosiaan hakemaan niitä luita. Ja joo. Tekee lumitöitä. Jee. Sähän on vittu oikein massacre vittu teit sinne, saatana. Joo, paljon on jääty kappeleita. Saatana vittu, ensin mä ammuin sen ekan jätkeen, mun kaveri rupes työntää sitä vittun trace.